Viimeinen ottelu siis pikkuhuuhkajillekin kyseessä. Topi Keskinen vasemmalla laidalla palloon, tiputee perään. Ja nyt on kyllä kiire myöskin Matinianilla maalivahdilla. Keskinen saa pallon riistettyä. Topi Keskinen mitä keksii pallon kanssa, tiputtaa sen lopulta Semmalta. Miska Ylitolva välistä syöttö Keskiselle. Kattu tänään vaihtopenkille. Tänään pitäisi olla ihan täydessä kunnossa. Jansson tällä hetkellä sitten edellä. Suomi rauhoittaa. Keskinen näyttää, että ei muuta kuin linjan taakse. Hän on puolenkentän takana, kun syöttö lähtee. Topi Keskinen, erinomainen haltuunotto ja Keskinen karkaa puolittain läpiajoon. Ei tule tästä rankkaria, vaan palloon näyttää. On vähän turhautuneen oloinen. Todennäköisesti enemmän siitä ensimmäisestä tilanteesta, joka nähdään tässä. Ensimmäinen liukku ja toinen liukku ja näinkö oli pallossa tuo kontakti. Se on kapteeni Narek Alaverdian. Tästä nähdään ehkä hieman paremmin. Ei tuo kyllä nähdäkseni palloon osuttua. Markiev vaihtaa puolen. Nyt on Keskinen ainakin päässyt hyvin alusta lähtien täysillä mukaan tähän otteluun. Se lupaa Suomelle hyvää. Keskinen yrittää keskustaan. Markiev, Keskinen. Edelleen tilanne jatkuu. Peltolalle taka-alueelle keskitysyritys, sitten Pyyhtiä laukoo, mutta jää matkan varrelle. Kimpolle taka-alueelle valkopaidoille. Keskinen pääsee palloon. Liimatta. Hyvä ensimmäinen kosketus sitten Keskiselle, joka kiihdyttää tähän palloon ensimmäisenä. Ja saa hankinta ollut, mutta muutamia ihan hyviä virityksiä jo. Tietyllä tavalla voidaan tietysti Keskisen puolittainen läpiajo laskea huippupaikaksi, vaikka siitä ei laukausta tullut ereillä. Parikin armeenialaispelaajaa, Pyyhtiä, Keskinen, Ylitolva. Ylitolva, pääseekö ohi? Kyllä, puolittain ainakin pääsee. Vapaa potkun hankkii Väänänen. Keskinen taka-alueelle tuo pallo leijaa. Leijaa lopulta kuitenkin pyörähdys pallon kanssa. Keskinen menee vieressä, Liimatta syöttääkin pallon Topi Keskiselle, joka laukoo. Siinä on kuitenkin ynnimistä. Ja lopulta myöskin Galstianen jaloista vaparin saa. Keskinen haastaa jo boksiin, mutta riistoon Ylitolvasen lopulta Suomelle kokonaan kontrolliin ottaa. Keskinen pääsee murtautumaan nyt laidasta varsin mukavan oloisesti. Liimatta laukoo! Liimatta! Ja kun pitää olla kyllä Liimatta, tuntuu näitä maaleja iskevän mielinmäärin. Karsintojen 3. kotipeli ja näissä peleissä Liimatta on nyt jo 5 maalia viimeistellyt. Topi Keskiseltä erinomainen alustus ja maalisyöttö myös hänelle. Toinen maalisyöttö Keskiselle ja Otso Liimatalle siis 5. maali. Pelituntuma ei ehkä ihan parhaimmillaan ole ollut Family Causa edellisen lokakuun. Peltola, Keskinen ja seuraava Suomen hyökkäys tulee tästä. Keskinen tulee jälleen väkevästi, nyt katkeaa lyhyen ja sitten on Suomella paikka iskeä. Ylitolva, Keskinen tulee boksiin, mutta nyt on Pyyhtiällä. Pyyhtiän nosto tulee Keskiselle. Keskinen boksiin kohti Väänästä. Hyvä idea ja hyvä yritys. Ylitolva pitää edelleen palloa itsellään. Ja haastaja menee ohi. Ylitolva. Ulkosyrjäkeskitys maalin eteen. Keskinen puskee taka-aluetta kohti. Edelleen pallo elää siellä Ylitolvalle. Aika pitkät etäisyydet Suomen pelaajilla tällä hetkellä. Keskinen. Loistava haltuunotto ja mikä ensimmäinen kosketus. Näin lähtee Topi Keskinen vauhtiin. Keskinen haastaa. Saako jalan vapaaksi? Herran pyöksut, mikä maali! Topi Keskinen, aivan uskomaton osuma! Aivan hävytön maali Topi Keskiseltä! Käsittämätön suoritus siitä haltuunotosta lähtien! Onhan tältä herralta nähty kauniita maaleja, mutta katsokaa ja ihastelkaa tätä! Topi Keskinen! Uskomaton viimeistely vielä tuon soolon perään. Loistava ohitus ja pallo ylänurkkaan. Topi Keskinen näyttää tuossa hyökkäyksessä pallon saatua, että tekee mitä tahtoo.
Tässä se alusta lähtien tulee ja tuo ensimmäinen kantapääohitus. Hamlet Mnatsakanien jää kuin nalli kalliolle ja sen jälkeen Keskinen hurjastelee 16 rajalle ja pamauttavasti selvittää painetilanteen. Sitten Keskinen ja Suomi on tässä vuoden viimeisessä karsintaottelussa kyllä ollut erinomaisella pelipäällä. Jälleen tulee pallo Keskistä kohti. Mnatsakanien välissä. Ylitolva. Keskinen. Ja Keskinen hankkii siitä. Keskinen. Ylitolva. Pysynee kuitenkin Suomella. Keskinen. Ylitolva Väänäselle. 4-3 täällä huutaa Mikael Ehkosuo. Ylivoimatilanne laidassa. Liimatta. Väänänen ja Keskinen nyt samaan palloon. Liikkeen Keskinen. Otteluhahmo tähän mennessä kyllä ehdottomasti Topi Keskinen. Jos niiden näyttöjen perään kyseltiin. Vastava syöttö. Liimatta. Näin pääsee Liimatta kääntymään. Keskinen menee linjan taakse ja hän juoksee tähän palloon helposti. Keskinen. Mikä ratkaisu on tällä kertaa? Keskinen taka-alueelle. Minasian sitten se ylin kolmikko, kun Suomi nyt ensimmäisellä pelissä, mitä oli ensimmäisen jakson aikana. Topi Keskinen tuntuu kyllä tänään tekevän ihan mitä tahtoo. Keskinen ei nyt sentään tuosta. Se tulee boksiin, mutta Pyhtiä selvittää ykköspallon. Ei pääse Keskinen ainakaan vielä ryöstämään palloa. Nyt pääsee. Ja sitten lähtee myös Pyhtiä pystyyn. Riittääkö nopeus? Ei aivan jälkeen. Armenia nyt ilman maalia pelannut kanssa. Väänänen väliin. Liimatta. Suomi tulee jopa 4-3 vastaan. Liimatta. Keskinen menee linjan taakse. Sinne syöttö tuleekin. Keskinen 3-0. Topi Keskinen 3-0. Otso Liimatta Topi Keskiselle. Kuinkas muutenkaan sama kaksikko taas pahanteossa. Keskiselle päivän toinen osuma. Ja Otso Liimatta alustaa tämän. Suomi karkaa 3 maalin johtoon. Ja nyt tulee mukavasti tulosta kyllä tältä Suomen superkaksikolta. Tyylikäs viimeistely Topi Keskiseltä ja sen kyllä näkee jo pitkän aikaa ennen kuin tuo syöttö jalkaan tulee, että nyt on tilanne, missä on taas sama pelaaja Hamlet Mnatsakanien myöhässä. Tulee kyllä näkemään sellaisia painajaisia ensi yönä Topi Keskisestä ja hänen vinkkelistä jaloistaan, että voi olla, että ei ihan hirveän montaa tuntia unta palloon tulee. Mnatsakanien yksinkertaisesti niin epäkiitollisessa asemassa, kun joutuu pelipäällä olevaa Topi Keskistä vaikeuksissa. Korjanen Talvitie vähän vaikeuksissa pallon kanssa. Ei kuitenkaan menetä sitä, vaan Väänänen laitaa Keskiselle. Keskinen ylitolva. Liimatta. Jälleen Silkkistä pallon käsittelyä ja Talvitie! Uudestaan ylitolva ja sitten jälleen Keskinen. Keskinen tulee boksiin. Mikä on ratkaisu tällä kertaa? Se on syöttö Talvitielle. Talvitie mieleen niin kuin tänäänkin. Palkinnoksi siitä myöskin ensimmäinen maali tällä tasolla. Nyt Keskiseltä arha syöttö. Kohtossa kohdannut vaan se seuraava ottelu sitten Suomella Albania vieressä. Pahimmalla mahdollisella hetkellä pelin viimeisestä erikoistilanteesta kulmapotkusta maalin, jolla se hävisi ottelun 1-0. Toki tässä on mielenkiintoista sekin. Huuhkajatkin ne voivat hyvin kutsua jatkokarsintoihin ja sitten nyt Otso Liimatta jälleen ehdottomasti oli. Markiev laitaan Keskiselle. Suomi pelaa pallon nopeasti peliin. Keskinen ei pääse siitä. Matinia riittää vasemmalla Jussi Niskalle. Keskinen jatkaa, mutta ei saa kunnollista osumaa palloon. Ja nyt on sitten vastahyökkäys käynnissä Nalbandian, mutta Keskinen tulee taustalta, tulee kuitenkin hieman takapäin ja kuittaa tästä myös itselleen.